Koulujen kirjemaraton on osa maailman suurinta vuosittaista ihmisoikeustapahtumaa, kansainvälistä Kirjeitä vapaudelle -kampanjaa. Koulujen kirjemaratonissa oppilaitokset ympäri maailman järjestävät oppitunteja ja teemapäiviä. Niissä tutustutaan ihmisoikeuksiin ja kirjoitetaan vetoomuskirjeitä ja solidaarisuusviestejä ihmisoikeusloukkauksia kokeneiden ihmisten tukemiseksi. Kirjemaraton oppitunnilla ihmisoikeuksia käsitellään osallistavien harjoitteiden avulla. Tunnilla opitaan aktiivista kansalaisuutta ja vaikuttavaa kirjoittamista. Samalla oppilaiden kulttuurinen osaaminen ja eettiset arviointitaidot kehittyvät. Kirjemaraton oppitunti on sovellettavissa lähes kaikkiin oppiaineisiin sekä oppiaineita yhdistäväksi kokonaisuudeksi. Kirjemaratonille lähteminen on helppoa. Me tarjoamme oppilaille ja opettajille valmiit materiaalit sekä koulutusta oppitunnin toteuttamiseen. Materiaalit sisältävät tehtäviä, taustatietoa ihmisoikeuksista, perusteelliset ohjeet vetoomuskirjeiden ja solidaarisuuskorttien kirjoittamiseen sekä tyhjiä kortteja solidaarisuusviestien lähettämiseen. Voit muokata materiaalin pohjalta ryhmällesi tai koulullesi parhaiten sopivan kokonaisuuden. Kaikki materiaalit ovat maksuttomia. Opetushallitukselta saadun ohjeistuksen mukaan oppitunnin järjestämisestä tulee ilmoittaa ennalta alaikäisten oppilaiden huoltajille. Kirjeiden ja korttien lähettäminen on aina vapaaehtoista. Kirjemaraton on tilaisuus vaikuttaa todellisten ihmisten elämään osana maailmanlaajuista kampanjaa ihmisoikeuksien puolesta. Siinä missä yksi kirje ei riitä saamaan aikaan muutosta, tuhannet kirjeet yhdessä voivat sen tehdä. Kampanjassa lähetetään vuosittain miljoonia viestejä ja se on saavuttanut todellista muutosta ympäri maailman. Lähden mukaan koulujen kirjemaratonille ihmisoikeuksien puolesta. Yhdessä olemme vahvoja.